se olisi Nesku Gaming täällä ja uuden Movistar-videon videon parissa. Tässä videossa käydään läpi mun avartseja, vaihdetaan mun asu ja tää emote. Ja ehkä tehdään artbookia ja pelataan pelejä. Elikkä joo, mutta aloitetaan ehkä tällä asulla, koska tää on hyvin ruskea. Joten tehdään uusi asu. Noin. Eli ekana mä haluan ehkä tän. Ja täältä on nää housut, näistä on tullut. Nää on mun uudet ja nää on mun mielestä ihan sekajänät. Ja nää kengät, tää on tarkoituksella, että ette näe heti aluksi tätä, vaan että te näkisitte sitten valmiina. Mä en osaa valita kummat hiukset, koska tossa asussa oli niinku nää hiukset. Me laitetaan nyt nää ja asusteet. Laitetaan tämmönen kaulakoru ja kuulokkeet. Ja siis mun uusi asu tässä. Tämmönen aika perus, mut tää on mun mielestä hieno. Että joo. Uusi asu, jee. Ja joo, mun statuksessa lukee nyt vaan moi, koska mä en ikinä keksi sinne. Täältä poseeraukset otetaan tää plan ja tallennetaan, että tää on mun lemppari. Mut seuraavaksi avartsit, koska mä pidin liveä joku päivä ja pyydettiin näyttää nää, niin jo. Mitkä näitä mä en oo suorittanut. Tästä mä oon suorittanut tän ensimmäisen, kato 50 elokuvaa. Ja eikö siis 10 ja tässä 50. Et nyt mä yritän suorittaa tässä 200 elokuvaa. Aika paljon, että mä oon kattonut 67 vaan. Sitten ostaa yksi lemmikki tai boonie. Ja käyttäjäsi on 3 kuukautta vanha. Nyt se on 4 kuukautta ja nyt kun se on 6 kuukautta vanha, me saadaan 2500. Tästä 512 ja se on vuoden vanha, niin me saa tää. Kirjoitus sisään 7 päivän ajan. No nyt netistä. No mä kerron, koska mä en käytä Movistar-planteria. Avaa 25 lukua joulukalenterista. Täällä Movistar-plantissa oli joulukalenteri, niin siinähän oli sitten 25 lukua, niin mä en sitä vikaa lukua ehtinyt avata, koska en ehtinyt avata mumea. Niin sain vaan 24, että yksi jäi puuttumaan. Onnenpyörästä voita 5000 Starcoinsia ja voita 2000. Et seuraava sitten 10 000 ja tätä MSP-peliä mä en oo suorittanut. En oo suorittanut tätä VIP-juttua. Saa 50 lovea designistasi. Mä saan 74 ja tarvittais 600. Luo 5 designia. Nehän pitää siis itse vielä ostaa jotain, sen takia en oo tehnyt luo 20. Joo. Hankin Luukille 10 tykkääjää, vaan 10. Ja en nyt tehnyt mitä nää on. Hankin huoneellesi, artbookille ja elokuvalle katsojia. Täältä mä en oo tehnyt mitään. Ja shoppailusta. Hetkonen, kun tässä on nää nuolet, mutta näistä ei niinku ikin pääse ollenkaan alaspäin. Mut siis, käytä 10 diamondia, mulla ei ikinä ollut diamondsia. Shoppaile 2000 Starcoinsilla. Mä oon tuhlannut yli 7000 Starcoinsia. Ja 15 000 yritetään saada. Mistä 1 taustaa joulukategoriasta? Tai 20. Teetkö maksavat 500 Starcoinsia tai vähemmän? No en oo. Osta 1 piilotettua puutarhatonttua. Tätä te voisitte kertoakin mulle, että mikä tää puutarhatonttu juttu on. Tai oottakaas hetki. Niin. Niin, siinä on joku video, että katsotaan tää video. 15 sekuntia, okei. Okay. Niin, elikkä. Teen nyt vidin, kun kerron mistä saa ostettua puuta
parhaat tonttuja. Okei, eli siitä saa tän avartsin, okei. Puutarhatonttu avarts. Okei. Elikkäs eka mennään tavaroihin. Joo. Sitten kun ylhäällä on toi huonekalut, missä sohvakuva, niin klikkaat sitä. No, mä en tiedä mitä mä kuvasin äsken. Mutta tonne. Ja sitten ja meet sivulle 22. Tää. Joo. Onko se puutarhatonttu toi? Puutarhatonttu löytyy. Ja tossa siis lukee äsken tadaa, mutta mä en saanut sitä videolle. Okei, eli tässä. Joo, se on vippi. Eli meitä ei kiinnosta. Okei. No sit me tiedetään. Se oli hyvä video, täällä on Mä en oo kirjautunut YouTubeen mun tällä koneella. Mä oon kirjautunut vaan mun toisella koneella, mutta okei. No, jatketaan MSPn pelaamista. Okei, tultiin takas MSP:hen ja mulla tuli tämmönen, että haluatko katsoa mainoksen ja ansaita 35 starcoinsia ja 50 famea? No, ei me nyt ehkä haluta, vaikka mulla on starcoinsit aika vähissä, mut joo. Voitais tehdä täältä. Toivon, että otat haasteen vastaan. Olen piilottanut 5 lahjaa, jotka toivon sinun etsivän Movistar Planetista. Aloita. 1. En mä saa näistä mitään. 2. Tässä kohtaa niin on. Siis täällä piti olla, kattokaa, tuossa on toi lahjan paketin kuva. 3. Ja 4. 5. Näettekö te ainakaan missään? Okei, mä en löydä 5. No kai se sit joskus löytyy, mä poistan vaan ton tehtävän. Oliks täällä joku? Okei, mutta mä siis tykkään ihan sikapaljon tehdä luukkeja. Niin voitais tehdä parille tyypille luukkeja. Mulla on täällä lista tyypeistä, kelle mä teen luukit. Mä oon valinnut 3 tyyppiä. 2 niistä on ainakin tubettajia. Tää 1 on ainakin ennen ollut MSPn niin paras pelaaja. En tiedä onko enää, mutta ensimmäinen on Nami X. Elikkä Namikolinks. Ja nyt me tehdään siis Namikolinksille luukki. Täältä. Okei. Tehdään taas tälleen, että te ette näe, millainen tästä tulee. Näiden glitterien poisto on kyllä ihan hirveä työmaa, kun Namilla on niin paljon kaikkia juttuja, mut juu. Okei, mä sain ne pois. Sitten vaan kuinka kauan mä yritin niitä korvakoruja pois. Mut aloitetaan nyt paidasta. Ja mä mennä vähän aikaa, koska mä en oo niin hyvä tekee luukkeja enää. Uitta. Teillä ihan paljastuu tää, että minkälaista mä oon tekemässä.
tällaista. Housut. Minkälaiset nää on? Sovit tähän. Namiko Links tykkää tosi paljon liilasta. Mä tiedän, että se ei tulekaan näkemään tätä mun lookia saatika videota, mutta jos semmonen kävisi, että se näkisi sen, joka on tosi pieni todennäköisyys, niin tehdään nyt tästä edes liila. Oottakaa, mä otan vain ton paidan. Eikö se saa olla? Tää tämmösen nalle jutun, koska Millahan oli joskus sen tilassa, että sen toiseksi, jos liilaa ei lasketa, niin sen lempiväri on ruskea, niin ruskeitakin pistää tänne esiin. Mennäänpä sit kengät, koska niistä näkyy vaan toi ruskea alaosa. Mutta seuraavana on hiukset, ja nämä on tosi vaikeat. Sillä on niin monet hiukset. Semmoiset, missä on liilaa ja ruskeita. Nämä on hienot. Ei ihan ehkä kumminkaan tällaisia. Mä oon kerran nää käynyt sillain läpi. Koska silloin mä tein vielä enemmän luukkeja, kun mä en laittaa tän nutturan. Mä toivon, että te ette ehtinyt näkee sitä tossa. Mikä tää on? Tossa on semmonen ihana valkoinen kaulus, mutta sitä ei niin paljon näy, joten ei ehkä. Ei hitto, mä nyt laitoin jonkun jutun tähän. No, siinä on nyt toi valkoinen paita. Ei voida muuta enää. Mä en yritä tästä pois. Tätä valkoista juttua, minkä mä laitoin, koska se on aivan älytön työmaa, joten yritetään vaan lisätä kaikkia liilaa ja ruskeita. Tämmönen ruskea juttu ja ruskea laukku. Hei, nyt se lähti niinku itsestään, voidaan laittaa se paita uudelleen. Hei, nyt toi näyttää muuten hieno. Mä en ole varma, oliks mulla äsken tää paita tällä Namilla, mutta tää sopii nyt tähän asuun aivan täydellisesti. Okei, toi on ehkä vähän valkoinen. Oho, mä en ihan ajatella. Nois tämmöset. Olisikohan täällä nyt jotain? Siis nää on niin hienoja. Mä en tiedä miksi, mutta mä haluaisin laittaa tällaiset. Ei nyt ihan sovi tähän, mutta siis tässä on Namiko Linksin luukki. Antaa sille nimi. Namiko. Ihan vaan tällä nimellä mennään. Mä voisin tehdä joskus okei, mutta tähän ei nyt mahtunut ikään kuin tää Namiko Linksin luukki tämän videon, koska muuten tästä videosta pitkä. Niin seuraavassa MSV-videossa me tehdään vaan ja ainoastaan luukkeja. Ja sitten laitetaan liilaksi. Tollaseksi. No niin. Mutta tää video on nyt tässä. Nähdään ensi videossa. Se olisi moikka!